Nyt joo, tulee rampi. Rampi jäni. Ja palattis. Jäin. Sännyt. Pari täkätty. Ai vittu, stairsillä tuli jo. Kyllä niin jäi. Poltele, ne ei pääse back. Jäin. Tekasta ei oo tietty. Kato se, että... Ei oo. Palatsissa. Ei, stairs. Jumalauta, se on kova. Kahteen osuttu. Ei, pakkää saatu. Pommi B. Sortis 2. Ai saatana, sillä on, joo, sortti 2. Nyt on osuttu moneen. Ihan duopu. Kyllä. No, mä lähden tulee niitä spawnilta sit niitten CD-kään vaikka. Eli B. Niivaksa, vittu mä... Yksi hitla. Joo. Yksi hitla, mä otan puukkota mun tosta. Sama rahat pois. No. Kiinni vaan. Purkakaa. Ei oo enää ketään. Joo. Ai vittu, joo, pommi tuli sieltä maanalta. Maanalta tulee pari. Aa. Joo, sai kyllä. Joo, päätä saa peiks. Lovi, mikä nice. Nosti. Yksi siellä. Very fucking nice. Defusing. Flashbang. Rampilla yks. Tuplilla yks. Nätti tube. Vitu nais. Hutti palaa. Huttipallo lähti nyt. Ja A-saitti flashy lähti nyt. Nyt inä. Oi. Kaks mainis. Nätti. Just näin vittu. Paskasa. Karage 1. Karage 2. Vielä paskimmat savu. Ne on viimeiset. Pehmeä toinen. Joo, karage vielä. Koutti. Karage 1. Heaven jäi. Karage vika. Ihan vitun nätti A-räjähdys, äijät. Siinä mainin nurkalla. Ihan vitun nätti. Nätti peli. Se odottaa sua siitä, nätti. Eikö mä kuule? Nice.